Terve suomalaiset, täällä Swissi taas tuomassa teille yhden Spec Opsin. Ja tänään me lopetetaan tän Alfan kanssa. Ja tänään minä ja Toni pelataan viimeisen Suspensionin. Niin se on aika helppo mappi. Tulee vaan aika monta sun pitää tappaa. Ja mulla on aika hyvä tipsi sulle, että sinä pelaat tämän mapin yhden kaverin kanssa, niin minä teen, ja sitten kopiat sitä, mitä me tehdään. Me mennään kantille ottamaan, että ne tulee liinoista alas. Silloin sä helposti vaan ammut ne ennen ne pääsee mihinkään. Ja minun favoriitti kiväärit on tämä sniperi ja sitten tuo toinen, onko se ACR, ACOG, Grand Launcheri, niin aika hyvä kivääri. Niin sä ootat niinkö minä ja Toni tähän nyt, että ootan tässä liinassa, ootat, että justiin kun ne tulee, niin ammu särkimme. No minä sain kaikki, mutta Toni missas joku, niin saat nähdä kuinka menee silloin, jos missaa. Niin silloin, jos sä missaat, niin sä pilaat molemmille. Mä melkein kuolin jonkun kerran, kun se missas sen työn tuossa. Ota yhden kaverin, mikä on aika hyvä tässä. Ja minun tipsi, että pelaa split-screenia tässä paljon helpompi kuin mitään online. Mutta jos ei oo kaveria lähellä, vaan yksi kontrolli, niin pelaa online. Se on vielä, se oli vielä parempi split-screenina. Mutta joo. Siinä näette. Se oli vähän tollot, mun vaan leikkiä. Mutta joo. Niin, sä näit, niin ennen minä heitin sen tän auton, se räjähti. Että jos se auto palaa, niin teen niin. Muuten se auto voi tulla ja vaan räjähtää ja tappaa sinut. Niin, siksi minä en tykkää noista autoista. Ja Audi on mitään hienoa merkki, niin no, siellä on mitä sniperikiväärit, se menee hakemaan tuolla ottamaan, että tuo helikopteri tulee ja tuo toinen jää tänne justin siihen mikä se on? Justiin nuo bazookan ja sinun väliin ja ottamaan kaikki mitä yrittää tulla sun lähelle. Niin se saa helposti vaan saat ampua lapsen helikopteri. Nyt on helppoa jäljellään vaan, niin sit vaan ampua särkin nämä pienet ukot, mikä aina seisoo. Niin kuin sä näet, mun kaveri Toni melkein kuolee heti. Mutta se on, että Ina on paljon paremmat puolustus. Ja tuossa minä melkein kuolin kaikki. Ja sitten kun sä oot saanut tappattua melkein kaikki, niin sä jatkat vaan autosta autoon. Ensin sä alat tähän suojaamisella, mistä minä on. Ja sitten tipsi, että ala molemmat kaverit lähelle. Ettei kukaan, ettei ota tuntia tulla pelastamaan. Silloin sä oot hävinnyt. Niin, minä menisin puhua teiltä, että vähän mitä tulee sitten myöhemmin. On, että minä tuon teille sitten yhden Let's Playn. Mä luulen, se on Alan Wake tai jotakin. Minä en oo valitsinut vielä, mutta mä tarvitsen vähän apua teiltä, että jos tietäis mitä mun pitäis pelaa, niin kirjoitaa sinne niin se on sinne kommenttiin täällä alhaalla. Kirjoita sinne sen. Niin, ja sitten, että minä tuon teille Bravon, mutta mä ollaan tietää, että mä ollaan tehdä sen suomeksi tai englanniksi. Että jos jollakin on jotakin sanomassa siitä, niin kirjoita, että minä saan tietää. Ja sitten tykkää ja lähetä tämän videon ystäville, niin se auttaa paljon. Niin sitten kun mä lyön 15 prenumerantteja, niin minä lupaan teille, että mä laitan lisää videoja ulos. Niin joo. Niin sä näet, että minä menin tonne piiloon ja odottamaan, että Toni tulee takaisin minulle, että minä en tarvitse mennä sinne aukeamaan. Silloin joku voisi tulla ja ampua mua. Mutta sun pitää mennä lähelle, jos alkaa aika menee liian vähän. Mutta
mulla ei tulla aikaa, niin yhä tollusta mun kaverista tunnelta, että se seisoo siellä ylhäällä. Melkein me molemmat kuoliin. Mutta siinä melkein kuolis taas. Mutta minä en tiedä, jos mä olen dual-kommentaarin tai jotain semmoista. Niin mä sanoin, minä täytän apua siitä, että kirjoita, että minä saan tietää. Niin. Se on nyt kaikki, mitä mun pitää sanoa. Kohta me ollaan tuolla viimeisenä, niin meillä on 3 tähtiä koko alfassa. Sitten mun pitää alkaa filmaamaan Bravo. Ja minä kirjoitin viime filmissä, että minä teen sen huomenna, mutta mun internetti oli niin tamppi, mulla oli 0,0 jotakin megabaittia sekunnissa. Minä meinasin heittää mun laptopin seinään, se oli niin hitas, mutta joo. Enkä sä voisit jo tietää, että minä en tehnyt, missä sai elää. Se oli aika hankalaa valitsia, pitäisi särkiä taas laptopin tai ei. Mulla ei ole melkein yhtään internettiä. Mutta joo, täällä tulee 3 tähtiä. 15 tähtiä ensimmäisestä. Sitten sanoo heippa.